Heippa Manu. Heippa Jukka. Tervetuloa taas tänne kuule pelaamaan pelejä, mutta tiedätkö, tää ei ole nyt MS-äksi. Hei. Sä oot nyt hirveen pettynyt. Mä oon pettynyt. Mulla ei ikinä ollut 64 muksuna, eikä tullu. Eikä ole senkin jälkeen ollut itse asiassa. Joten nyt mennään täysin vieraille vesille. Siinä on kuulkaa Heatbeatin, eli Aleksi Ebenin peli, The Burger Ninja. Sä oot kohdannut tämän pelin joskus aiemminkin. Joo, se oli hetkinen, mikäs vuosi nyt on? Toissa syksyn Zoo-juhlissa, eli suomalaisessa C64-tapahtumassa. Demopartyille. Demopartyn, no kaikki, siellä on kaikenlaista muutakin 64 liittyvää. Mutta Demopartyn. Demoparty, joo. Siellä julkaistiin tämmönen kotimainen 64-peli, joka kyllä ihastutti yleisöä saman tien. Kyllä, tapahtumassa oli C64 pelidevauskompo. Ja no, täytyy nyt myöntää, että en muista muita pelejä, mitä siellä oli. Pitäisi nähdä se lista tai edes kuvia niistä, että muistaisi paremmin. Tämä, kyllähän siellä kaikenlaista ehkä jotain oli. Ehkä jotain kertoo, että tämä on ainoa, joka on jäänyt mieleen, vaikka se olisi ollut tuossa, niin jos olisi kysynyt, mitäs pelejä sen. Niin se oli, missä nakkikioskilla. Jep. Ja pelihän on siitä hienoa, että se pursuaa suomalaista perinnehistoriaa ja paikalliskulttuuria. Jos mennään nyt tästä vähän eteenpäin, niin painetaan spacea to play. Oho, ei paineta MSX:ää. Press spacea to play. Noin. Ja nyt ollaan Kajaanissa. Ota joystick. Kummakot sä haluat sillä? Mä oon musta. Joo, ja mä oon tämä. No niin. Mötk. Ja ehkä tuonne striimiin kuuluu tai videolle kuuluu, mutta meille ei kuulu, mutta Heatbeatin tietäen, niin hyvät musathan tässä on. Kyllähän ne kuuluu joka paikka ja oh. Milkkapotkuilla näköjään pärjää niin kuin muissakin vastaavissa peleissä. Ja tässä pelissähän on Hadouken! Pystyykö hyppimään? Ei nakkikioskilla voi hyppiä. Ei siellä perjantai-iltana ei olla niin. Tommosia pystyy tekemään. Niin, pelihän siis, kuten näette, Kajaanin taksigrilli, niin Heatbeatihän on alun perin Kajaanista. Ja siellä joskus aikanaan tuli hänen luonaan käytyä kylässäkin, ja tämä peli epäilemättä pohjautuu omakohtaisiin kokemuksiin. Sä annat mulle ihan hirveästi kyytiä. Se johtuu siitä, kun minä puhun liikaa. Mä keskityn. Joo. Press space. Onko tässä päästä se onnekin muualle? Raatihuoneen tori. Noni. Onko tääkin Kajaani? Ei ehkä. Tai sitten on. Ei ole Kajaani. Onko mä ikinä edes käynyt? Ei siellä ihan hirveästi ole nähtävää, mutta onhan siellä lupa käydä. Yes! I beat Manu. Joo, animaatiot on tietenkin kotikutoista. Siis hyvin animoituja. Joo. En tiedä mikä on ollut tekninen syy siihen, että nämä on ihan mustavalkohahmot. Toki se varmaan on helpottanut joitain asioita. Ja kun on yli puolen ruudun kokoiset hahmosfraitit kuitenkin, niin siinä on aina omat haasteensa. Jos muistelee niitä. Joo, hahmot on kyllä isoja. Mätkitä pelejä, niin ei se näin isoja taistelijoita koskaan ollut. Ei todellakaan, paljon pienempiä hahmoja, kyllä IK-t ja Last, no ei Last Ninja, mutta IK-t ja apua. Onko se näitä muuta? Way of the Exploding Fist, niin. Niissä oli ihan tutut pienet, paljon pienemmät hahmot, ne oli värikkäitä ja tosi kauniisti animoituja. Nämä nyt ei ole kovin värikkäitä, mutta kyllä siihen on spriteja käytetty. Kajaanin rautatieasema, kyllä tämä sitten on ihan aito Kajaani-peli. Tää on vähän OP tää nilkkapotku näköjään. No
Kajaanissa on ne Linnan rauniot, mitä kannattaa käydä katsomassa. Paitsi niillä pääseekö sinne linnaan enää edes. Ennen muinoin pääsi. Se on ihana, ihana surkea pieni raunio. Raunio-linna. Rakensivat tien, sillan, vanhan linnan yli. Mieti, okay. Mieti että siinä on niinku paikallishistoriaa kunnioitettu oikein. Jaha, tämän eri paskan katsomiseksi. Joo, toi on vähän. Mä yritin hyppiä jossain vaiheessa kovasti, että pystyykö pomppimaan, mutta eihän nyt känniläiset pysty hyppimään. Hei, sä voitit. Onko tässä muuta niinku blokkausta kuin pelkkä se, että menee vähän kauemmas? Niinku mielestäni en ole havainnut. Poliisi oikeustalo. Tässä on paljon kenttiä. Ei kai tässä pysynyt siellä, niin mötk, tuossa on tommonen hieno nenänlyönti. Ikävä tyyppi, kun mä koitan tulla lyömään nenään, niin sä vaan nilkkapotkit. Mä koitin sen yhden pelin tuossa noin tehdä jotain muuta kuin nilkkapotkuja. Joo, ja sama aina kun mä oon yrittänyt jotain muuta, niin homma menee pieleen. Mutta minä tulen nyt lyömään sua nenään. Kun tätä musiikkia ei kuulu meille nyt kauhean hyvin, kun on aika pienellä, pitää ehkä laittaa kovemmalle jossain vaiheessa, mutta eikö noin ole vähän mitä on kuulevina, niin onko noi kasarikovereita? Hetkinen, voin olla tuo eppuja. Eikö toi eppuja mikä soi? Varmaan tässä on semmoinen tematiikka, että... Heatbeatin nuoruus. Niin. Kajaanin nuoruus. Kajaani 80-luku. Ja me päästään kohta nakkiinkin joskin. Super Ninja Charge. Meillä tuplana pöydällä oli. Oi jumalauta. Kumpi mä olen? Sinä olit voittaja. Ja siitä kiersi alku. Okei. Heatbeatin tekemä ilmainen, vapaasti netistä ladattava mainio kaksin peli, joka huokuu 80-lukua ja Kajaania. Kyllä. Aika kova. Autenttista. Pitäisi olla melkein semmoinen nakkikikkari jono tuossa vielä ehkä taustalla. Taustalla ja tota, Toyotoita kierrellä ympärillä, mutta... No se on sitten se Amiga-versio, missä on kunnon rallit ympärillä ja lisää yksityiskohtia. Kakkososa. No right, että sellainen hauska peli Heatbeatiltä, eli Aleksi Ebeniltä. Jostain CSDBstä, mistä tämä nyt saa kalattu. Varmaan sieltä CSDBltä. Se on se virallinen paikka. Hamburger Ninja, jos se googlailee, niin eiköhän se löydy. Joo, ja kun Zooparty 22 tallenteita katsoo YouTubesta, niin siellähän tämä pelikilpailu on sitten kokonaisuudessaan, että näkee ne kaikki muutkin pelit helposti nykyaikaisella vaivattomuudella. Ja Zoohan on, eikö se joka toinen vuosi yleensä? Joka toinen vuosi. Tällä syksynä todennäköisesti kyllä. Taas nähdään lisää. Vuonna 2024 Orivedellä, onko se nyt lokakuuta, silloin tulee jälleen Zoo. Kyllä. Ja sinne vaan nauttimaan. Kyllä, kaikki mukaan. Oho, nyt täytyy. Onko se joku aikaraja, minkä jälkeen tulee tämmönen, että nyt tota ratkaistaan tää matsi oikeesti? Ilmeisesti. Jiho! Alright, mutta se siitä. Jatketaan muitten pelien pariin. Moro! Moro!